Tervetuloa uuden Kainuun jälki-podcast-jakson pariin. Tänään ollaankin vähän eri ympyröissä, nimittäin Helsingissä, ja nauhoitellaan täällä kainuulaisten vaikuttajien kanssa jaksoja. Tässä jaksossa meillä on vieraana Elli Immonen, muusikko Elli May, ja hänen kanssa jutellaan lapsuudesta ja nuoruudesta Kajaanissa ja siitä, kuinka musiikki on kulkenut jo pitkän ajan hänen elämässään mukana. Jutellaan myös vähän semmoisesta vaiheesta, missä Elli koki tämmöistä uupumusta ja joutui miettimään vähän uraansa syvissä vesissä ja kuinka hän siitä pääsi sitten yli ja eteenpäin. Ja sitten me puhutaan vähän uudesta albumista, joka on julkaistu, ja jutellaan myös vähän tulevaisuuden haaveista. Oikein mukava jakso Ellin kanssa, ja ei muuta kuin hypätään jakson pariin. Tervetuloa Kainuun jälki-podcastin vieraksi Elli Immonen. Kiitos paljon. Kiva olla täällä. Mehän nauhoitellaan tätä jaksoa täällä Helsingissä poikkeuksellisesti. Kyllä. Eli me on tehty Kainuun jälki-jaksot tähän mennessä Kajaanissa, mutta nyt tehtiin tämmöinen turne, että tultiin Helsinkiin ja syyskuun viimeistä päivää elellään, ja onneksi sain Elli sinut vieraaksi tänne Helsinkiin. Ihan huippua kun pyysit, ja ihanaa, että tuli tämmöinen pop-up-studio tälle podcastille tänne myös. Joo, me ollaan tämmöisillä kajaanilaisilla tai kainuulaisilla voimilla täällä, että tämä studiokin on Atte Mäläskän studio, ja Atte on myös Kajaanista lähtöisin. Taisitte olla tuttuja aikaisemmin. Me ollaan tuttuja, joo. Atte on ottanut itse asiassa joskus aikanaan myöskin meidän bändin promokuvia, mikä on hauskaa. Joo. Niin mikäs bändi sulla silloin olisi? Mulla oli tämmöinen akustinen duo kuin Barillium. Joo. Se oli mun ensimmäinen bändi. Joo. Oliko se siellä Kajaanissa perustettu? Se oli Kajaanissa perustettu. Että Kajaanin lukion musiikkilinjalla yhdistettiin voimat, ja Lahdelman Miikan kanssa tehtiin sitten monta vuotta. Me tehtiin yksi EP. Okay. Se on julkaistu Spotifyssa myöskin enkunkielistä musaa. Okei. Okay. Vieläkö sillä duolla keikkaillaan? Ei, se jäi sitten, kun molemmat lähti niinku omille teille. Okei. Okay. Mutta ystäviä ollaan kyllä edelleen. No. Mutta musa jäi. Tänään jutellaan paljon sun musaurasta, mutta halutaan kyllä jutella vähän sun lapsuudesta ja nuoruudesta, ja varmasti kuulijat haluaa kuulla myös, että minkälaista se Kainuussa on se sun lapsuus ja nuoruus ollut, ja sitten mennään vähän tuohon musiikkiuraan tarkemmin. Mutta mitäs vielä tämmöinen lämmittelykysymys tähän alkuun, että mitä tällä hetkellä kuuluu? Mulle kuuluu oikeasti tosi hyvää. Mä oon ollut aika ehkä väsynyt, kun tässä on ollut aika kiire, mutta me just itse asiassa eilen saatiin miksattua mun debyyttialbumi, mistä mä oon ihan tosi innoissani. Se on ollut mulle niin suuri unelma, että saisi joskus julkaista oman pitkäsoiton. Ja nyt se tapahtuu. Se julkaistaan nyt ensi kuun 24. päivä. Ja se jännittää mua tosi paljon, mutta mä oon tosi ylpeä siitä levystä. Ja me kuunneltiin se eilen mun tuottajan kautta kumppanin kanssa. Ja sitten siitä tuli semmoinen fiilis, että saa olla niinku ylpeä siitä, mitä on tehnyt. Niin on jotenkin silleen samaan aikaan aika semmoinen jännittynyt, mutta myös semmoinen niinku silleen, että nyt se on valmis. Varmaan semmoinen odottavainen olo. Odottavainen, ja tästä alkaa aikamoinen pyöritys, mikä on aina hirveän jännittävää, mutta ihanaa myös, koska sitten vihdoin saa niitä biisejä, joita on pitkään työstänyt, niin saa sitten ihmisten kuultaville. Joo, sä sanoit, että lokakuussa julkaistaan, niin kuulijat kuuntelee muuten tätä podcastia niin marraskuussa, joten täytyy sanoa, että menkääpäs ottamaan nimenomaan albumi haltuun. Menkää ottaa albumi haltuun, siellä se on. Kyllä. Hei, ihan mahtavaa, että saat ensimmäisen albumin ulos, ja tuossa vähän juteltiinkin siitä, että kuitenkin musiikin parissa se tie on ollut aika pitkä, niin jos sä muistelet aikoja sieltä Kajaanista lapsuudesta, niin minkä sellaista aikaa se oli
Mä muistelen sitä kyllä hirveän lämmöllä, että koin, että Kajaanissa lapsuus oli tosi silleen, tosi turvallista ja mukavaa ja semmoista niin kuin jotenkin esimerkiksi aina sai harrastaa, mitä niin kuin toivoi ja halusi. Ja mun musiikkiin palo on lähtenyt ihan kotikotoa, että siellä mun iskän kanssa on aina soitettu yhdessä, ja kun mä en syönyt tuttia, niin sitten iskä soitti mulle kitaraa, että mä nukahdin, ja sieltä on niinku se palo lähtenyt, ja iskä on aina tehnyt omia biisejä myöskin, niin sitten siitä myös tuli semmoinen fiilis, että mäkin haluan joskus tehdä. Ja sitten myös mun perhe on tukenut musiikkiharrastuksissa aina. Niin sitten mä olin, kun mä 4-vuotias, kun mä vein äitille siis puhelinluettelon ja olin silleen, että mä haluan alkaa soittaa viulua. Yeah. nyt et ilmoitan mut sinne viulutunneille. Okay. Ja äiti ilmoitti ja mä soitin 4 vuotta ensin Kainuun musiikkiopistossa viulua. Ja sitten mä totesin, että vitsi, että rummut kiehtookin ehkä vähän enemmän. Sitten mä menin rumputunneille ja sitten iskä taisi musiikkilukimaalta käydä ostaa mulle rummut ja sitten mä soitin niitä 2 vuotta. Ja sitten mä tajusin, että rumputunneilla tekee mieli enemmän soittaa marimbaa. Ja sitten mä totesin, että mun pitää aloittaa pianosoitto. Mutta sitten porukat oli vähän silleen, että et makustele vähän, että mikä se voisi sitten olla. Mutta sitten jossain vaiheessa olikohan, että rummut vaihtui sitten, ostettiin kitara, ja sitten me iskän kanssa vähän niin kuin opeteltiin perussoinut kitaralla, ja sitten vielä mun ensimmäinen sähköpiano käytiin myöskin ostaa musiikkilukimaalta silloin aikanaan, ja sitten se piano mulla on ollut niin kuin sit siitä asti, ja sillä treenasin kaikkiin koulun pääsykokeisiin, ja nyt sitten viime keväänä vein sen pianon sitten, kun meille tuli kotiin akustinen oma, niin sitten tämä mun sähköpiano meni takaisin Kajaaniin Helsingistä mun siskon lapselle, kun hän halusi alkaa soittaa pianoa. Wow. Niin nyt se saa sitten jatkoa siellä Kajaanissa taas sitten musiikkiopiston läksyjä harjoitellen. Aika tosi monipuolinen ollut tuo sun musiikkitausta jo siellä lapsuudessa, tullut monia instrumentteja soiteltua ja selvästi olet ollut kiinnostunut kyllä niin kuin musiikista monipuolisesti. Todellakin. Ja niin kuin, kyllä mä koen, että vaikka sitten loppujen lopuksi laulusta tuli se mun niin kuin pääinstrumentti, ja vaikka nuo kaikki instrumentit käytiin aikanaan läpi, niin kyllä mä koen, että kaikesta on ollut jotain hyötyä, mutta että sitten laulaminen on kuitenkin ollut se mun niin kuin rakkain asia aina, mikä on kulkenut siinä kaikkien instrumenttien ja kaikkien niin kuin rinnalla sitten, että pienenä jo halusi mennä karaokeen laulamaan, kun oltiin jossain muistan me oltiin Kuopiossa kunnon paikka hotellissa, niin sitten siellä oli iltakaraokea ja sitten sai mennä vetämään. Ja itse asiassa joskus Ruotsin laivalla oltiin kanssa silleen, että mä en osannut vielä lukea niitä sanoja, niin iskä tuli siihen viereen niin kuin lukee mulle ne sanat, kun mä lauloin jotain karaoke-biisiä. Että se oli, että niin kuin laulaminen on ollut aina tosi lähellä sydäntä. Joo, ja sun iskällä on musiikkitausta sitten. Joo, hän nuorempana soitti bändeissä, niin sitten sieltä on jäänyt semmoinen musiikin palo, vaikka se nyt harrastukseksi hänelle sitten loppujen lopuksi jäikin, niin tosi niin kuin rakkaaksi harrastukseksi kyllä. Joo, mutta varmasti niin kuin ne ihan siellä lapsuudessa soitellut tuutulaulut niin kitaralla niin on sitten innostanut suakin musiikin pariin. Todellakin, ja justiin ajatellen vaikka sitä, että nyt tällä tulevalla albumilla on vaikka sellainen biisi kuin Älä jätä, joka on, saatiin käyttää siis Mamban Älä jätä minua -biisistä niin kuin kertosäettä ja luoda sen ympärille uusi story, niin se biisi on sellainen, että mä muistan, kun iskä on soittanut sitä biisiä, niin kuin, ja sit mä oon pienenä tyttönä ollut silleen, että joku tässä niin kuin koskettaa, vaikka mulla ei ole mitään hajua vielä mistään tällaisesta niin kuin, rakkaus sydänsäryistä, niin silti se, niin kuin mä muistan, että se on aina jotenkin riipassu mua syvältä se biisi, niin sitten nyt kun sen teki aikuisiellä uusiksi, niin sitten oli silleen, että vitsi, että tämä kosketti mua jo silloin tosi paljon.
Soittiko iskä tämmöisiä suomi rock- ja pop-klassikoita sulle? Soitti. Juisea paljon. Joo, okei. No niin. Ja sitten Hyvän musiikin pari opetettu. Hyvän musiikin pariin on opetettu. Joo. Ja sitten niitä uniikkeja omiaan, mikä oli tosi kivaa myös. Niin, hänellä oli omia biisejä. Joo, Joo. kyllä. Ja sieltä se palo varmaan omankin kirjoittamisen on niinku saanut semmoisen ihan ensimmäisen niinku Joo. alkunsa. Mutta se on niinku ihan mahtavaa, mistä mä oon tosi kiitollinen vaikka mun vanhemmille, on se, että aina on kannustettu musiikin pariin. Että koskaan ei ole tullut sitä sellaista, että no pitäisikö sun kuitenkin opiskella opettajaksi tai lääkäriksi tai mitä ikinä. Että aina on oltu silleen, että nyt meet sitä sun unelmaa kohti. Ja on roudattu keikoille ja tultu katsomaan. Edelleen he käy melkein jokaisen keikan katsomassa, mikä on tosi ihanaa. Mitäs muuta sä muistat sieltä lapsuudesta, kun näitä musiikki on tietenkin ollut keskeisessä asemassa, mutta minkälaista muuten se lapsuus Kajaanissa oli? Mulle tulee mieleen yksi sana, se on niin lintukoto. Et se oli jotenkin tosi semmoista, että nyt kun miettii, niin aika niin kuin huoletonta. Joo. Ja semmoista niin kuin, että just harrastuksien täyteistä ja sitten semmoista niin kuin, että jotenkin, että oli paljon niin kuin kavereita löytyi läheltä ja sitten jos ei läheltä, niin sitten pyydettiin kyytiä, että vietkö mut tonne toiselle puolelle Kajaania, että pääsee kavereiden kanssa hengailemaan tai että niin kuin jotenkin mulla on semmoinen niin kuin tosi silleen lämmin fiilis. Salibändiä mä pelasin nuorempana myös aika aktiivisesti, että Kajaanin halli on myös tullut mulle tosi tutuksi. Oliko se tää Papas? Papaksessa. Mä olin itse asiassa kapteeni. No niin. Seetä kannoin tuossa. Eli liikuntaa myöskin. Joo, se oli kyllä. Ja kyllä mä kävin vähän tanssitunneilla myös. Ja teatteria mä kans. Joo. Itse asiassa mä olin Kajaanin harrastajateatterissa. Niin. Silloin aikanaan mä olin semmoisessa kesäteatteriesityksessä kuin Fed ja se Kissa ja koira. Kyllä. Ja se oli kiva kesä kyllä. Ja sitten teatterikerho jäi siitä niin kuin harrastukseksi myös. Joo, mulla on ollut tässä podissa vieraana niin kuin Kajaanista lähteneitä näyttelijöitä ja muusikoita ja muuta. Ja kaikki sanoo niin kuin jotenkin, että Kajaanissa on ollut hyvä harrastaa tuommoisia kulttuuriharrastuksia. Siinä on tuettu, niin koetko se samalla tavalla? Joo, todellakin, ehdottomasti. Että just sitten, kun nyt miettii vaikka, että on voinut ensin olla viulutunneilla ja sitten mennä rumputunneille ja sitten mä kävin myös puoli vuotta klassisen pianon tunneilla, mutta se ei tuntunut omalta kyllä, mutta et niin kuin kaikkea on löytynyt. Ja sitten just generaattori, niin kuin, että siellä minkälaisia niin kuin mahdollisuuksia on ollut vaikka harrastajateatterin myötä niin kuin sitten sinne niin kuin teatteriharrastuksen puolelle ja on ollut tanssitunteja mihin mennä ja niin kuin, että tosi paljon niin kuin kulttuuriharrastuksia on ollut kyllä niin kuin päässyt harrastamaan, mikä on ollut tosi kiva. Joo. Ja varmasti yksi iso syy siihen, että on niin kuin pysynyt sellainen palo myöskin tähän omaan tekemiseen ja kaikkeen luovuuteen. Kyllä. Joo, tuo oli hyvä sana, tuo lintukoto tulee näistä muistakin podikeskustelusta mieleen, että vähän semmoista samanlaista fiilistä oli se sitten Kainuusta mikä paikkakunta tahansa, minkä henkilö on maininnut. Mutta jos miettii vielä näitä nuoruusvuosia, niin sitten varmaan se musan tekeminen tuli vielä isommissa määrin mukaan. Niin muistelepas vähän, mitäs kaikkea silloin Kajaanissa tapahtui. Joo, siis tämä on hauskaa, kun jos miettii, että mistä niin kun, että mitkä on ollut vaikka semmoisia ihan ensimmäisiä kosketuksia vaikka musiikin niin kuin omaan niin kuin tekemiseen, että silleen, että, niin kuin, että kun on tehnyt vaikka ekan oman biisin, niin sit mä jostain syystä, mä en, niin kuin, nyt kun mä jälkikäteen miettinyt, että miksi ihmeessä mä oon tehnyt niin siis englanniksi, vaikka mä oon ollut tyyliin. Mä oon ollut niin pieni, että se enku on ollut ehkä vähän niin kuin huonoa. Mutta mä muistan, että mun ensimmäinen biisi oli I Love Music. Okei. Joo. Sehän kertoo jo nimenään se. Eiks niin? Aika paljon. Se kertoo paljon. Kyllä. I love music, I love that sound, I love everything about it. Okay. Se meni näin. Joo. Vieläkö toi sävel on ei ole muistissa. Mä olin tehnyt hienot nuotit, mutta ne ei tarkoittanut mitään. Okay. Mutta joo, se oli kyllä niinku jotenkin
et se enkku oli selkeästi, millä mä niinku jotenkin halusin lähteä kirjoittaa. Varmaan jotenkin mä ajattelin, että niin kun sit niiden asioiden ei välttämättä tarvitse olla sanottu niin hienosti, kun se on eri kielellä tai joku tämmöinen ajatus. Oliko se joku tuommoinen artisti, jota sä silloin niin fanitit tai joka lauloi englannin kielellä vai? Hyvä kysymys. Mä fanitin, siis mulla oli myös jossain vaiheessa siis Espanjan musavaihe. Okay. Mä rakastin espanjankielistä musaa, kun mä katsoin Serranon perhettä. Joo. Niin sit siitä tuli tämmöisiä bändejä, Fran Perea ja Santa Justa Clan. Ja niin sit mä kuuntelin tosi paljon espanjankielistä musaa, josta varmaan mulle tuli se semmoinen niinku ajatus, että ei jos välttämättä tarvitse tietää, mitä siinä lauletaan, jos se vaan jotenkin se sävel koskettaa. Kyllä. Niin sitten, mut enkunkielisiä, no Coldplay on mulle aina ollut tosi rakas bändi, että voi se olla, että joku esimerkiksi semmoinen on. Sieltä nuoruusvuosista asti. Niin, joo. Ja sitten samoin toi Ed Sheeran ja tommoset on ollut niin kuin tosi silleen lähellä sydäntä. Ja sit, joo. Oliko sulla semmoinen halu jo esiintyä silloin niin kuin lapsena ja nuorena? Kerroit tuossa, että olit siellä kunnon paikassakin mennyt karaokeen laulaa, niin oliko silleen niin kuin, että haluat päästä jonnekin lavalle laulaa? Oli kyllä, joo. Oli se esiintymisen niin kuin halu on ollut tosi pienestä asti. Että kyllä mä muistan, niin kuin, että kaiken maailman sukujuhlissa on aina sitten jossain vaiheessa halunnut jotakin esittää tai jotenkin päästä niin kuin, iskän kanssa just aika monesti sitten jossain vaiheessa jotain juhlia soitettu joku tai muistan vaikka omat rippijuhlat siellä, mä soitin ukulelella jonkun biisin vieraille ja sitten mä soitin sen, tiedätkö sen kuppilaulun, sen missä tehdään kupilla semmoinen rytmi ja lauletaan samalla. Joo, kyllä jotenkin muistan. Joo, niin sitten mä muistaakseni esitin senkin. Musta tuntuu, että siellä on ollut vähän niin kuin aina tuommoista niin kuin jotain niin kuin esiintymisen. Mutta ehkä siinäkin on niin kuin syvällä se, että niin kuin, kun jotenkin haluaa jakaa sitä, miten paljon niin kuin siitä nauttii siitä niin kuin musiikista. Olitko sä niin kuin Kajaanissa sitten musiikkiluokalla? Tai? Olin joo, olin. Joo. Mä itse asiassa siirryin sitten niin kuin 7-luokalle, mä menin musaluokalle ja sitten siinä alkoi niin kuin ehkä aktiivisemmin kaiken maailman semmoiset niin kuin alkoi kuoro ja kaikki tommoset niin kuin. Ja siinä varmaan oli esiintymisiä sitten niin kuin sen koulunkin. Oli kyllä. Ja sitten just kaikkia kuorokeikkoja ja tommosia tehtiin sitten jonkun verran. Ja sitten oli kaiken maailman kevätjuhlat ja kaikki tommoset. Ja itse asiassa se oli hauska, kun olikohan se jopa lukionkin jälkeen, kun mut sitten kutsuttiin jossain vaiheessa laulamaan tonne tämmöiseen niin kuin keskuskoulun niin kuin tämmöiseen, joku kutsuttiin niin kuin kainuulaisia niin kuin musiikin saralta, niin sitten sain siellä käydä niin kuin solistin roolissa sitten niiden nuorempien kuorolaisten kanssa laulamassa. Se oli aika kiva niin kuin tommonen juurille paluu. Mutta sitten lukioon mä menin kans musalinjalle. Ja se oli ehkä niin kuin mun musiikin tekemisen kannalta niin kuin yksi tärkeimmistä niin kuin stepeistä siinä, että sit siellä perustettiin niitä bändejä ekaa kertaa. Ja sitten siellä ruvettiin niin kuin musiikkilukio-diplomiin piti säveltää biisi. Niin sitten se on mun niin kuin ensimmäinen niin kuin semmoinen ihan kokonaan oma. Tai niin kuin, että Miikan kanssa, silloin just Lahdelma Miikan kanssa, hän sitten niin kuin teki siihen soinnut. Ja sitten mä tein siihen niin kuin päälle tekstiä ja säveltä. Ja sitten oliko se jo suomen kielellä vai? Se oli enkuksi vielä. Sekin, se oli enkuksi, joo. Okay. Et sitten suomeksi vaihtoi sitten, kun mä muutin Helsinkiin. Joo. Ja sit 8 vuotta sitten. Joo, just niin. Niin sitten mä muutin tosiaan, mä kävin musalinjan. Ja sen jälkeen mä pidin välivuoden, keräsin rahaa, olin töissä Kajaanin pajakassa, möin siellä vaatteita. Ja sitten muutin koulun perässä tänne Helsinkiin ja sitten aloitin kirjoittaa suomeksi ja perustin Instagram-tilin nimellä Elli May. Ja olikohan se silloinkin jo Elli May virallinen. Ja sitten kirjoitin sinne, että täällä nyt voi alkaa seuraamaan mun niinku tätä suomenkielistä niinku musiikin tekemistä. Ja tässä sitä nyt ollaan sitten.
Kyllä. Kuulostaa kivalta. Mistä se tuli se Elli May-nimi? Se tulee mun niin kun, toisesta nimestä ja sukunimestä, että siellä on tämmöinen. Okay. Niin kun, se oli joskus muistaakseni mun niin kun, mä keksin sen tyyliin omaan Instagramiin aikanaan. Käyttäjänimeksi. Joo. Niin sitten mä ajattelin, että no tää tuntuu omalta, tää voisi olla artistinimikin. Niin se tuntui jotenkin tosi semmoiselta vaivattomalta valinnalta. Joo. Ja seison sen takana kyllä edelleen, että se tuntuu omalta. Joo. Mites sitten toi TikTok, niin se on varmaan niin kuin meidän podin kuuntelijoita kiinnostaa, niin olit sitten minkä ikäinen tahansa se, että sullahan kuitenkin aika paljon sitä tunnettavuutta tuli niin kuin aluksi ainakin TikTokin kautta, kun ei ollut vielä levyyhtiö takana ja muuta. Joo, se on ihan totta. Se oli tosiaan silloin siitä kun aloin tekemään suomeksi, niin kävin muutaman koulun ja sitten olin valmistunut Pietz-konservatoriosta niin kuin muusikon ammattiin ja siitä jatkoin vielä sitten musiikin tekemisen ja tuottamisen puolelle tuonne Metropoliaan. Niin sitten siellä meillä oli tämmöinen kurssi, oliko se musiikin tulevaisuus tai joku tällainen. Ja sitten oli semmoinen tehtävä, että miltä musiikki voisi kuulostaa niin kuin vuoden päästä. Ja sitten oli niin kuin tosi paljon tehty tällaisia, että joku vanha kertsi oli muutettu niin kuin uudeksi lauluksi. Ja sitten mä ajattelin, että no ensi vuonna on varmaan kaikki biisit jo käytetty, että sitten varmaan tehdään lastenlauluihin niin kuin pop-biisejä. Ja sitten mä rupesin niin kuin jakaa sitä, kun mä tein koulutehtävänä semmoisen yhden versioinnin, niin sitten mä rupesin niin kuin, sitten mä huomasin, että ihmiset tykkäsivät siitä siellä tunnilla. Sitten mä olin silleen, että no hitsi, että mähän voin jakaa tätä mun tekemistä myös, että voisiko tää olla mun kulma niin kuin tonne TikTokkiin. Sitten mä laitoin sen sinne ja sit mä jatkoin sinne semmoisten versioiden tekemistä ja tajusin, että okei, että vitsi, että tää TikTokhan on paikka, mistä mä voin löytää ihmisiä niin kuin tämän mun tekemisen äärelle. Että niin kuin, sit se oli ihanaa, kun jotenkin sit sinne pystyi myös väliin laittaa vähän silleen, että tekee jonkun versioinnin, johon vähän on itsekin sanottanut ja näin. Ja sitten voi laittaa väliin vaikka ihan oman biisin sitten. Ja niin kuin, sitten se oli tosi, tosi ihanaa huomata, miten ihmiset niin kuin kiinnostuivat siitä tekemisestä. Mulla on tänä päivänä, onko mulla 24 000 TikTok-seuraajaa. Että kyllä sinne on nyt tälleen monen vuoden jälkeen, niin on kiva huomata, että siellä on niinkin suuri seuraajakunta nyt sitten tukemassa tätä artistiutta, että vaikka se lähti tommosista, niin kun, että se artistius on kulkenut vähän niin kuin siellä koko ajan alla. Ja sitten mun uraohjaaja sanoi siihen aikaan, että mä kävin siinä vaiheessa myös semmoisen hyvänlaatuisen kriisin mun oman niin kun soundini kanssa. Mä olin julkaissut pari biisiä jo siinä aikaisemmin omakustanteena. Ja sitten kun tuli tää TikTok, sitten mä huomasin silleen, että vitsi, että voisiko mä vielä vähän olla jotenkin, että mä haluaisin tehdä vielä pikkusen erilaista musaa, mitä mä olin julkaissut. Ja sitten mun uraohjaaja kannusti mua tähän, että nyt vaan niin kuin, oot vaan rohkeasti just sitä, kun oot. Ja musta se oli tosi tärkeä niin kuin potkaisu siihen, että sitten uskalsi myös itsekin vähän istahtaa siihen tuottajan penkkiin ja mä opettelin vähän tekemään Logicilla asioita ja tällaisella niin musasoftalla. Ja sitten sitä kautta sitten alkoi löytymään uutta soundia, mitä kuullaan kyllä, vaikka itse en enää tuotakaan biisejä, niin se soundi tietyllä tavalla löytyi sitä kautta, että löytyi myöskin se nykyinen tiimi siihen ympärille. Kyllä. Että se oli tärkeä steppi kyllä. Ja sitten musamarkkinoinnissa TikTokhan on kyllä ihan niin kuin ollut monta vuotta jo semmoinen niin kuin tosi tälleen niin kuin levyyhtiöartistinakin niin merkittävä tekijä. Aivan. Jos mennään vielä vähän taaksepäin, niin sä oot kuitenkin lähtenyt heti lukion jälkeenkin opiskelemaan niin kuin välivuoden jälkeen niin musaa ja sitten siinäkin opiskelu aika pitkälle ja sitten lähtenyt myöskin tuolla TikTokissa heti tehnyt silloin semmoisen tilin, että se on Elli May virallinen ja niin kuin alkanut miettiä, että sä haluat
artistina tätä niin kuin uraa tehdä, niin muistele sinne niin kuin taaksepäin, että missä vaiheessa sulla alkoi niin kuin kirkastua se, että sä haluat elättää itsesi musiikilla ja tehdä lauluja? Toi on tosi hyvä kysymys. Musta tuntuu, että no itse asiassa nyt kun mä kävin vaikka Kajaanissa nyt, kun oli noi Kainuun musiikkijuhlat, niin siihen aikaan kävin myös silleen muutaman päivän ihan vaan lomailemassa siellä, niin sit mä löysin vanhoja siis ystäväkirjoja. Yeah. Ja semmosia, niin kyllä se on niin kuin jossain muodossa ollut aina mulle selvää, että musiikki on tavalla tai toisella mun ammatissa. Yeah. Et siellä oli jossain, että viuluopettaja oli jossain vaiheessa, laulava rumpali oli jossain vaiheessa. Mutta sehän ihan helposti selitettävissä, kun sä soitit. Niin, se tuli siitä. Mutta että niinku aina se on ollut siellä. Mutta se, että missä vaiheessa, ja laulaja oli myös monessa. Sitten mä olin tehnyt joskus jonkun esitelmän siitä, että mitä vaatii olla laulajan ammatissa ja mitä haasteita ja mitä niin kuin plussia ja miinuksia ja mitkä on ihania asioita siinä. Ja niin kuin, että se on selkeästi ollut mulla niin kuin unelma-ammatti. Yeah. Ja jossain vaiheessa se muotoutui sitten ehkä niin kuin levyttäväksi artistiksi. Sitten niin kuin ehkä siinä vaiheessa, kun tajus, että vitsi, että mähän osaan kirjoittaa lauluja. Et siinä vaiheessa se niin kuin ehkä alkoi sille, että okei, tämä on se suunta. Ja vaikka niin kuin, jos ajatellaan vaikka Pop-Jazz-konservatorioaikoihin, silloin kun laulajan ammattia opiskeli, niin mulla oli sielläkin tosi selkeä kulma siihen, että mä opiskelen tässä niin kuin sitä artistiutta varten. Että esimerkiksi siellä oli paljon meillä niin kuin laulunkirjoituskursseja vaikka, niin sitten mä otin niistä niin kuin kaikki. Ja sitten mä kokosin myös omatoimisesti mun ensimmäisen bändin niin kuin mun artistiuden ympärille mun niin kuin opiskelukavereista. Ja sitten se on niin kuin siinäkin jo, vaikka siinä opiskeltiin sitä niin kuin tietyllä tavalla sitä niin kuin ammattilaulajuutta, niin mä niin kuin opiskelin omassa päässäni itseäni kohti artistiutta. Kyllä. Jo siinä vaiheessa. No, tuo on varmaan niin kuin itselle tullut tässä näiden keskustelujen myötä, mitä on tässä podissa niin kuin onneksi saanut ihmisten kanssa käydä, niin se, että sä jotakin asiaa tavallaan rakastat suuresti ja saat tehdä sen parissa töitä. Ja siitä tulee semmoinen niin kuin olo, että se on itselle merkityksellistä ja sitä kautta se ehkä voi olla muillekin merkityksellistä. Niin sua kun kuuntelee, niin tulee jotenkin mieleen se, että se on sieltä aika niin kuin sieltä lapsuudesta asti ollut se musa, se mitä sä oot niin kuin rakastanut ja halunnut tehdä. Ja se itse asiassa kantaa pitkälle ja hienoa, että saat tehdä sen parissa töitä. Mä oon kyllä siitä ihan älyttömän kiitollinen. Ja sitten kun välillä miettii, kun kriiseilee omassa kotistudiossaan jotain, että onko tämä nyt hyvä ja onko toi, että jotenkin tuntuu, että menee johonkin semmoiseen taiteelliseen niin kuin semmoiseen johonkin kriisitilaan, niin sit vähän niin kuin soimaan itse siitä, että mitä mä nyt otan tämän niin vakavasti. Mutta sitten rupeaa miettimään, että totta kai sen ottaa vakavasti, kun se on semmoinen asia, mitä niin kuin, että se on lapsesta asti ollut se, niin kuin, se päämäärä ja se niin kuin intohimo. Niin tärkeä asia. Niin, se on niin tärkeä asia, niin sitten totta kai siihen liittyy myös semmoista niin kuin vahvoja tunteita. Kyllä. Tuosta laulun kirjoittamisesta ehkä niin kuin se, että osaat laulaa ja tehdä musaa, niin se on oma taiteenlajisi, mutta sitten, että osaat niin kuin myöskin kirjoittaa ja puhua niillä teksteillä niin ihmisille, niin se on myös oma taiteenlajinsa. Ja jos ajattelee sitä, mainitsit äsken, että teit siitä TikTokissa tämmöistä lastenlaulusta, niin vähän uuden version. Ja eikö se ole tämä Meidän laivassa se kappale? Joo, kyllä. Itsellä ainakin tulee mieleen ensimmäiseksi, että se on vähän semmoinen niin kuin harmiton renkutus, jossa laiva uppoaa ja sitten ruvetaan pumppaamaan, että saadaan vesi pois, ettei se vaan uppoa. Mutta sitten kun kuuntelee sen sun version, niin se on aika paljon syvällisempi. Niin kuin siihen tulee ihan erilainen merkitys ja varmasti niin kuin puhuttelee esimerkiksi nuoria kuulijoita ihan eri tavalla. Niin mistä sulle tuli niin kuin se ajatus? Siis se tuli itse asiassa just nimenomaan siitä koulutehtävästä, että niin kuin, miltä musiikki voisi kuulostaa. Ja musta tuntuu, että ihmiset
tai jotenkin sekä itsekin, niin kun, jos jossain kuulee jotain niin kun tuttua ja nostalgista, niin se niin kun iskee jonnekin. Ja sit mä ajattelin, että mikäpä olisi sen nostalgisempaa kuin joku lastenlaulu, mitä on kuunnellut niin kun lapsena, ja joka on nimenomaan ollut semmoinen vähän niin kuin harmiton semmoinen, niin kuin, mitä on lauleskeltu. Että miten se, niin kun, miltä se voisi tuntua aikuisiällä, niin kuin se story. Niin, ja sitten itse asiassa mä tein erilaisista lastenlauluista näitä versiointeja, ja sitten joku ehdotti pumppulaulua silloin. Ja sitten mä olin, että okei, että tossa niinku, mä näen tässä niinku tämmöisen parisuhdelaulu niinku kulman, mitä tässä voitaisiin käyttää, ja sitten ihmiset tykkäsivät siitä tosi paljon. Kyllä. Ja sitten saatiin myöskin Fröbelin palikoilta lupa sitä käyttää, mikä on tosi kiva asia. Ja joo, niinku, mä oon jotenkin aina kiehtonut semmonen että voi niinku vähän tarkastella asioita eri kulmasta. Että niinku just tossakin, että kuinka tästä voidaan kääntää tämmönen niinku aikuiseen elämään sopiva versio. Ja sitten samoin niinku, sitten taas esimerkiksi tämä mun levyltäkin löytyvä kappale Mitä kuuluu, niin just vaikka siinäkin sitten se, että kun se on rakennettu mun siskon lapselta saamien ääniviestien ympärille, niin siinäkin mua kiehtoi jotenkin se, että kun ne kosketti mua tosi paljon ne ääniviestit, että voisiko tästä tehdä tosiaan niin kuin tämän ympärille rakentaa niin kuin kokonaisen laulun. Ja koska niin kuin, nämä puheenparret voi niin kuin tukea sitä musiikillista niin kuin kokonaisuutta. Kuulijoille tiedoksi, jos ette ole vielä kuunnellut, käykää kuuntelemassa Elli Mein näitä kappaleita, mitä tässä on mainittu. Juuri tämä Mitä kuuluu, niin mun mielestä niin kuin nerokas tapa tehdä niin kuin biisi, että jo pelkästään tämä ääniviesti, mikä pieneltä lapselta tulee, niin on niin koskettavaa, että sinne niin kuin herkistyy kuuntelemaan, että mitäs tässä niin kuin lauletaan tämän jälkeen. Niin, mutta sä kerroit mulle tuossa ennen kuin alettiin nauhoittaa, että tämä Mitä kuuluu -kappale, niin nämä ääniviestit on tullut vähän semmoisena aikana, että sulla ei ollut ehkä ihan niin helppoa. Jep. Ja musta tuntuu, että se oli yksi aika niin kuin tärkeä niin kuin jotenkin osa sitä oivallusta itsekin niin kuin siitä, että kun laittoi sen pianon siihen niiden ääniviestien alle ja sitten muisti sen, että tosiaan, että tämä pieni ihminen on multa kysynyt silloin, että oletko sä väsynyt, Elli? Niin jotenkin se oli semmoinen, mikä niin porautui mun niin kuin sieluun ja sydämeen. Että hän oli silloin kuitenkin niin kuin, hän tosi pieni, niin parivuotias. Kyllä. Parivuotias siihen aikaan. Mutta joo, mulla oli semmoinen, mä kutsun sitä ajanjaksoa niin kuin henkiseksi burnoutiksi, että oli tosi paljon kaikkea. Mä olin tehnyt tosi pitkää päivää ja sitten niin kuin kamelin selkä katkesi sit jossain vaiheessa niin kuin siihen, että niin kuin jonkunlainen tumma varjo niin kuin laskeutui sen oman niin kuin ilon ylle. Joo. Eli sulla oli kalenteri liian täynnä ja et muistanut levätä. Kyllä, se oli tosi iso osa sitä niin kuin. Miten sä huomasit, että nyt alkaa kamelin selkä katketa? Musta tuntuu, että se tuli jotenkin tosi selkeänä siitä, että niinku sängystä oli tosi vaikea nousta. Että se oli, että aamut oli vaikeita ja että niinku kaikki tuntui huonolta. Yeah. Se oli mun se semmoinen. Ja se tuli aika silleen tietyllä tavalla salamana kirkkaalta taivaalta, että mun elämässä oli tapahtunut tosi hienoja asioita. Ja musta tuntuu, mitä mä oon nyt myöhemmin sitä purkanut, että siis hienotkin asiat voi laukasta niin kuin myöskin vaikeita tunteita. Ja siitä sitten tuli tämä mun niin kuin henkinen loppuun palaminen osaksi myöskin, mikä oli myös aika ristiriitaista, että kun näennäisesti kaikki oli ihan älyttömän hyvin, mutta sitten niin kuin sisällä oli mustaa, niin sitten mä muistan, että mä myös syyllistin sitä itteeni siinä hetkessä, vaikka se oli niin kuin viimeinen asia, mitä mun olisi pitänyt tehdä,
vois syyllistää itteensä siitä niin kuin huonosta olosta, koska sitten kun se tulee, niin se tulee. Mutta sitten mulla oli onneksi maailman paras tukiverkko ja tosi paljon niin kun huomasi myös, miten helppo on sitten saada myöskin apua niin kun sit niiltä läheisiltä siinä tilanteessa. Ja myöskin mulla oli hyvä tuuri siinä mielessä, että sit mä sain myöskin nopeasti apua tuolta mä kuuluin siinä vaiheessa vielä niin kun opiskelija, tai olin opiskelijana vielä silloin korkeakoulussa, niin sit mä sain niin kun nopeasti myös kouluterveydenhuollon kautta apua siihen niin kuin pahimpaan hetkeen. Voiko se muuten johtua siitä, kun sanoit, että oli hienoja asioita tapahtunut, niin voiko se johtua myös siitä, että kun pääsee tekemään semmoisia hienoja asioita, niin niitä tekee niin innossaan, että täyttää vaan kalenterin kaikille kivoilla jutuilla ja sitten ei muista levätä vai? Ihan varmasti, ja sitten mä luulen, että siinä on myöskin se, että kun tekee niin täydellä intohimolla, niin sitten se niin kun, että siinä ei niin kun huomaa, kun se alkaa se vaasi niin kun kuohu yli. Niin. Että sit ajattelee, että no nyt pitää tehdä. Niin kun. Mutta sitten se keho vaan, se on outoa, miten se niin kun tietää. Tai se niin jollain tavalla se sut pysäyttää sit jossain vaiheessa. Ja niin se teki mullakin. Että sitten oli pakko ottaa vähän sairaslomaa ja lähteä pohjoiseen. Että sitten mä menin Kajaaniin ja kävelin metsissä ja niin kuin, sitten istuin mummolan kahvipöydässä. Noinhan se just toimii silleen, niin kuin varmaan mielikin ihan samalla tavalla, että vaikka käytetään tämmöistä, mikä ei liity millään tavalla tähän musan tekemiseen, mutta vaikka itse, jos on innostunut niin joku päivä tekee aivan hullun lailla halkoja, ja sitten mä teen niitä, ja sitten mulla tulee vähän semmoinen, että mä teen näitä niin kauan, että mä saan ton pinon tehtyä, ja sitten mä yhtäkkiä huomaan, että mulla onkin niin kuin vanha välilevy pullistumaan vaiva alkaa ilmoittelemaan ja muuta, että jos on jostakin tavalla motivoidut ja innostut niin paljon ja lähdet painaa vaan sitä, niin sit vaan niin kuin se unohtuu se, että tässä pitäisi oikeasti jonkunlaisessa tasapainossa elää. Ja hienoa, että sä oot löytänyt tommosia keinoja, miten sä sitten niin kuin pystyt ottaa itsellesi aikaa ja rauhoittua. Ja nyt mainitsit äsken, että lähdit Kajaaniin ja kävelit metsissä ja juttelit läheisten kanssa. Mitä muita asioita siinä oli, mikä auttoi sut siitä vaikeasta ajasta yli? No kyllä mä sanon myös, että hyvä terveydenhuolto, että se oli myös siinä vaiheessa niin kuin tärkeä. Ja sitten myöskin mä aloitin terapian ja se on ollut mulle niin kuin tosi tärkeä niin kuin osa prosessia. Ja sauna, ihan sika hyvä. Rakastan saunomista. Ja ehkä semmoinen, mitä sit on niin kuin terapiassakin opeteltu, on se, niin kuin, se hetkeen pysähtyminen on ollut niin kuin tosi tärkeää. Läsnäolo. Joo. Mä luin tuolta netistä, että sä olit kertonut, että sä fiilistelet, miltä kahvi tuoksuu. Joo. Ja se kuulosti musta hyvältä niin kuin oikeasti, että mähän painetaan aika lailla laput silmillä niin kuin arjessa menemään ja aletaan jo miettiä, mitä tapahtuu seuraavaksi ja mitä sen jälkeen. Mutta että sä olit selvästi niin kuin halunnut opetella sitä, että nyt mulla on tässä tämä hyvän tuoksuinen kahvi. Joo, siis nauttia siitä hetkestä. Todellakin. Ja sitten esimerkiksi se, että mun semmoisia omia mindfulness-hetkiä tietyllä tavalla silloin oli se, että mä ostin Fazerin sinisen patukan ja kahvin, ja sitten mä otin siitä palan siitä Fazerin sinisestä, ja sitten join sitä kahvia päälle, ja oikein tunnustelin siltä, että miten se suklaa niin kuin sulaa sinne suuhun. Kyllä. Niin se oli niin kuin mun se semmoinen tietyllä tavalla oma pieni pysähtymishetki aina niin kuin arjen keskellä, ja sitten niin kuin jotenkin niin kuin tajus, että niissä hetkissä koittaa olla murehtimatta menneitä, mutta myös stressaamatta tulevaa. Ja ehkä mä oon koittanut opetella myös, mä oon vähän semmoinen, että musta olisi ihana niin kuin jotenkin tietää kaikki tosi etukäteen. Ja jotenkin, mutta esimerkiksi mun kumppani taas on opettanut mulle tosi paljon semmoista, että mennään niin kuin hetki kerrallaan, niin kuin just vaikka silleen, että että kaikkea ei voi suunnitella etukäteen. Ja se on itse asiassa tämmöisellä vähän, meidänkin ala on aika tämmöinen muovautuvainen ja muokkautuvainen, niin sit se on ollut myös tosi tärkeä taito opetella sitä sellaista, että
että nyt on hyvä ja tapahtuu mitä tapahtuu. Joo, saan kyllä tosta kiinni. Mä itse sormun tosi paljon siihen, että mä suunnittelen hirveästi niin kuin tulevaisuutta. Sitten mulla päässä niin kuin pyörii koko ajan semmoinen niin kuin tietynlainen strategiapeli, että mitä seuraavaksi pitäisi tehdä. Ja sitten vastaavalla tavalla mun puolisoni aina sitten kyllä auttaa siinä ja miettii, että hei, että etkö sä vois niin kuin nauttia tästä hetkestä ja näistä asioista, mitkä on nyt hyviä. Kyllä sitä oppii koko ajan, mutta me ollaan vähän semmoisia, että ihmiset me aletaan niin kuin jossain vaiheessa vähän liikaa suunnittelemaan. On. Ja sitten toinen on semmoinen, että musta tuntuu, että myös mieli meinaa välillä niin kuin jotenkin alkaa kaikkia katastrofiajatuksia niin kuin luomaan kyllä, tulevaa monesti. Että sitten alkaa jo vähän niin kuin etukäteen. Sitten mä muistan, niin kuin, mun mielestä on hyvin sanottu se, että jos murehtii etukäteen, niin kärsii kahdesti. Just näin. Niin, se on sitä, mä oon koittanut niin kuin miettiä, että niin kuin, just se hetkestä nauttiminen. Ja toinen, siis mun äiti oli mulle niin kuin ihan valtava tukipilari silloin mun tämän henkisen burnoutin aikaan. Mä olin silloin niin kuin vielä sinkkuihminen, niin sitten mun äiti oli se, joka oli aina siellä, just niin kuin mitä kuuluu biisiä, kun ajatellaan vaikka, niin se oli aina se, että kiitos, että saan sut linjalla pitää. Niin se taas sitten oli niin kuin sitten se että äiti välillä oli niin kuin siellä puhelimen päässä Kajaanista Helsinkiin niin kuin yötä myöten. Että se oli ihan valtavan tärkeää, mutta myös äiti aina sanoi mulle, että te sanoo edelleen, että asioilla on tapana järjestyä. Ja se on myös semmoinen niin kuin lause, mitä mä koitan kantaa mukanani aina. Kyllä. Semmoinen hieno elämänviisaus, mikä ei kulu puhki. Nimenomaan. Se on kyllä kultainen klassikko. Kyllä. Joo, ja tuossa niinku hyvä, että nostat niinku näitä läheisiä ihmisiä esille tässä, että kyllä me ihmiset tarvitaan toisiamme niinku hyvinä ja huonona hetkinä. Että on todellakin. Ja sitten joo, se on kyllä, että niinku yksikin, mitä mäkin saan nykyään tosi paljon viestejä siitä, että on kuunneltu vaikka noita mun mielenterveyteen liittyviä biisejä ja sitten että kerrotaan siitä omasta huonosta olosta, niin kyllä mä niin kuin aina sanon sitä, että muista puhua sun läheisille. Että se on niin kuin, vaikka se tuntuu varmasti tosi vaikealta niin kuin sanoa se edes ääneen, että nyt on niin kuin paha olla, mutta että kun välillä vaan, niin kuin, että meitä ihmisiä ei ole myöskään niin kuin luotu selviämään vaan ainoastaan yksin, vaan me tarvitaan niin kuin toinen toisiamme. Niin sitten se on semmoinen, mitä koittaa niin kuin aina muistutella. Monesti on tommoinen niin kuin särkyminen, jollakin tavalla niin kuin henkisesti särkyminen ei sillä hetkellä tunnu kauhean hyvältä ja reilulta, mutta sitten jälkeenpäin saa niin kuin jonkunlaisen perspektiivin, että miksi se piti tapahtua, tai ainakin niin kuin löytää jotain selityksiä, että mitä apua siitä esimerkiksi on, niin koetko sä niin kuin laulun kirjoittana, että sä sait jotain semmoisia asioita käytyä silloin läpi, mitkä auttaa sua esimerkiksi laulun kirjoittajana? Kyllä joo. Kyllä mä koen, että se ajanjakso antoi mulle semmoista ymmärrystä, niin kun, että mä en olisi vaikka ikinä osannut kirjoittaa mitä kuuluu biisiä, että mä en niin kun olisi tiennyt, että se tuntuu tolta, miltä se tuntui, ennen kuin sen kävi vähän niin kuin itse läpi. Mutta myöskin se, että sen kautta pystyy tuomaan niin kuin lohtua niille ihmisille, jotka sellaista ajanjaksoa niin kuin käy läpi, masennusta, mitä ikinä, burnouttia. Niin sitten että pystyy sitä kautta niin kuin niillä omilla sanoillaan niin kuin tuomaan semmoiset, että voi samaistua, että vitsi, tolta se tuntuu. Että mä en ole ainut, josta se tuntuu niin kuin tolta. Et esimerkiksi just vaikka niin kuin mä kävin siinä silloin jonkun verran niin kuin juoksulenkkejä ihan vaan sillä, että mä sain niin kuin adrenaliinia tai jotain semmoista niin kuin mielihyvähormonia niin kuin kehoon. Niin mä muistan, kun siinä kakkossäkeistössä esimerkiksi lauletaan, että rappukäytävässä istun miettimässä, että kuinka paljon pitää suorittaa, että itseänsä voisi rakastaa. Mä istuin mun sen kerrostalon rappukäytävässä ihan siis aidosti silloin,
kun mä tulin yhdeltä lenkiltä ja musta tuntui, että mä en niin kuin jaksa, niin sit niin kuin edes lähteä sinne juoksulle. Mutta mä tiesin, että mun pitää tehdä se, että mä saan niin kuin jotenkin jotain mielihyvää. Niin sit mä istuin siinä käytävässä. Ja sitten mä niin kuin mietin, kun mä kirjoitin, mitä kuuluu, että mä en niin kuin tietäisi, että tollaista se on. Tai että sit se jatkuu, että kuinka monta kilsaa vielä täytyy juosta, että on siellä, missä ei ole näin pimeää. Niin sit kyllä niin kuin se piti käydä läpi, että tollaisen osasi niin kuin pukea sanoiksi. Hienosti olet sanottanut sitä. Joo, se oli kyllä. Mutta sitten toinen, mitä mä oon niinku, mikä koen tärkeäksi, on se, että sen ajanjakson käsittelemisen myötä on löytänyt työkaluja sille, että nyt on semmoinen olo, että selviää niinku ihan mistä vaan. Tai sillä tavalla, että niinku, kun siellä on niitä tuttuja työkaluja, joita nyt sitten, jotka on kokenut vaikka toimivaksi, niin että ehkä semmoinen minäpystyvyys on niinku kasvanut sen myötä, mutta ja ymmärrys sitä niinku, esimerkiksi mielenterveysasioita kohtaan niin on kasvanut tosi paljon, että kyllä, mutta se on jännää, kun just siinä hetkessä, niin kuin sanoitkin, että eihän se siinä hetkessä tulee semmoinen, että miksi musta tuntuu tältä, että on niinku, että ei tästä voi oppia mitään, mutta kyllä sitten jälkeenpäin tarkasteltuna. Mites nykyään, kun olet julkisuudessa ja niin kuin heittäydyt alttiiksi sille julkisuudelle, että sulla on biisit soi radiossa ja olet TikTokissa ja muissa somekanavissa ja tuolla keikoilla ja varmaan niin kuin joskus joutuu kohtaan jotain niin kuin semmoistakin palautetta tai kommenttia, mikä ei ole aina niin kivaa, niin miten sä osaat niihin suhtautua. Sitten mä otan sen mun työkalupakin. Sitten mä oon että mitäs nyt käytetään tältä, että millä mä pääsen tästä tunteesta, mikä tämä negatiivinen asia. Mutta tunne tulee kuitenkin. Tunne tulee, kyllä se tulee, mutta mä koen, että mulla on tosi toistaiseksi mä oon silleen selvinnyt aika vähällä semmoisella vihakommentoinnilla, mikä on mä oon siitä tosi kiitollinen ja onnellinen, että toistaiseksi ehkä suurimpia tunteita on herättänyt ne, kun mulle jaetaan vaikka sitä, että joku voi huonosti itse. Että se herättää musta semmoisen valtavan empatian. Että eli saanut sun laulujen kautta jotakin ajateltavaa tai loppua. Joo, että tajunnut vaikka, että nyt menee tosi huonosti. Tai äärimmäisyyksiä, että on mietitty sitä pahinta ratkaisua tai mitä ikinä, niin sitten tommosissa hetkissä musta tuntuu, että sit pitää vähän kaivaa itselläkin se, että työkalupakki siihen, että vitsi, että mitä mä voin tehdä tässä tilanteessa. Mä voin antaa kriisipuhelinnumeroa tai Mieli ry:lle tai sekaisin chattiin tai mitä ikinä. Että se on se, mitä mä voin tehdä siinä tilanteessa. Mutta kyllähän se somehan on valtavan myöskin haastava maailma siinä, että kyllähän jokainen artisti ja julkisesti esillä oleva hahmo jotakin osakseen saa, mutta musta tuntuu, että siinä vaiheessa on tosi tärkeää pysähtyä sen äärelle, mikä on se oma totuus. Että se on ja kyllä mä myönnän, että sit välillä mä myös sanon vaikka mun kumppanille, että tuolla oli tommonen kommentti, että ei kai se nyt ole näin tai mitä ikinä. Että sitten se läheiset ihmiset on siinä myös tosi ja ylipäätään se, että kun lähtee sille, että on julkisuudessa ja esittää lauluja tai tekee podcastia tai mitä tahansa, niin siihen pitää tavallaan valmistautua, että siellä voi olla sellaisia ihmisiä, jotka ei tykkää ja jotka sanoo sen ääneen. Ja just niin. Näin, että ja niitä kommentteja voi tulla, mutta että varmasti siellä on paljon muutakin. Ja suurin osa siitä on sitä muuta. Ja monesti ne, jotka ei tykkää, niin ne on niitä, jotka huutelee sitä ääneen. Nimenomaan. Ja sitten mä muistan, kun mä olin saanut aika paljon positiivista tai semmoista, että mun ne ekat julkaisut ei aiheuttanut vaikka suuria tunnemyrskyjä missään, niin sitten kun tuli meidän laivassa, mä muistan, kun mä sain ekat semmoiset
oikeasti niin kuin, että onpas nyt huono biisi kommentti tai jotain. Ja sitten mä olin vaan silleen, että siistiä, että herättää tunteita. niin, ja se pitää olla. Niin, että siinäkin on niin kuin puolensa, että sitten sen voi kääntää myös vähän niin kuin voitoksi niin. siinä. Mutta siis, sä oot läpäissyt jonkun semmoisen, että se joko ihastuttaa tai vihastuttaa. Niin, just tää. Mutta sitten justiinsa, että niinku, kyllähän joku, esimerkiksi kaikki nettikiusaaminen ja kaikki, niin se on niinku tosi silleen niinku epähyväksyttävää ja niinku, niin se on. Et se on ja niin epäreilua, että sitä tapahtuu niinkin paljon. Mutta joo, mulla on niin ihania seuraajia ja mulla on niin ihania faneja, jotka kulkee keikoilla niin kuin silleen ympäri Suomea, mikä on niinku, siis tosi ihanaa. Ja myös kyllä mä koen, että vaikka justiinsa se, että mulle jaetaan niitä storeja, että on vaikka oivaltanut niiden mielenterveysbiisien kautta asioita omasta elämästään tai mitä ikinä, vaikka mun ihmisen myötä taas niinku rakkaustarinoita, niin voi että mä otan joka ikisen niistä niin syvälle mun sydämeen siinä, että kiitos, että oot ottanut niin kuin, tämän mun laulun osaksi sun elämää. Että se on niin kuin, mulle valtava asia. Tätä sun ensimmäistä podcast-esiintymistä niin ei voi tai vierailua, niin sanoit muuten, että tämä on sun ensimmäinen. Tämä on mun eka, ja mikäpä muukaan kuin Kainuun jälki. Niin tätä ei voi sivuuttaa nostamalla sun toistaiseksi isointa hittiä, Mun ihminen, jonka äsken itse mainitsin. Niin, se oli hienosti, kun sä sanoit tässä ennen, kun mä sanoin, että Mun ihminen, sun iso hitti, niin sä sanoit toistaiseksi. Toistaiseksi iso. Se kertoo myös sun tulevaisuuden haaveista ja asenteista, että sä teet musaa vielä pitkään varmasti. Niin, mutta puhutaan sitä Mun ihminen kappaleesta. Se on siis isoksi hitiksi noussut ja monia ihmisiä puhutellut ja itsekin kyllä olen kuunnellut sitä kappaletta ja iloinnut siitä viestistä, mitä se kappale kertoo. Ja tosi hieno kappale. Niin kerro vähän sen kappaleen syntyhistoriasta. No mielelläni. Siis Mun ihminen se on kyllä mulle hirveän rakas laulu niin kuin, myöskin siinä mielessä, että tämä niin kuin, biisin nimi oli mun puhelimen muistiinpanoissa niin kuin tosi pitkään ja mä mietin, että miten ihmeessä se voisi mennä. Ja sitten tosiaan mun elämässä kävi tämmöinen hyvä asia, että sitten kun lähti tää toipumisprosessi tästä burnoutista ja kaikesta, niin sitten elämä alkoi taas niin kuin hymyilemään ja sitten mä löysin mun upean biisinkirjoitustiimin, mun tuottaja Aleksi Wiklund ja sitten mun co-kirjoittaja Juho Seppänen. Me ruvettiin tekemään porukassa musaa ja sitten esimerkiksi heidän kanssa on tehty niin kuin Mitä kuuluu ja heidän kanssa on tehty Kerron sulle kaiken ja Miten ihmiset löytää toisiaan ja nyt kun tämän kuulijat näkee, niin julkaistun albumin monet biisit on tehty tällä porukalla. Niin sitten sit siinä kävi niin ihanasti, että rakastuimme studiossa tuottajani Viken kanssa ja sitten sit siinä meidän ensimmäisen seurusteluvuoden aikana mä niinku yhtäkkiä vaan tajusin, että ai niin, mullahan on tämmönen niin kuin biisin nimi tuo mun puhelimessa. Wow. Ja sitten mä olin kipeänä kotona ja sit mä rupesin hyräilemään sitä tiedäthän sä oot mun ihminen. Ja sitten mä olin, että hitto, että nyt se muuten varmaan syntyy se biisi. Ja sit mä siltä istumalta kirjoitin Raakileen siitä kertosäkeestä ja sitten menin seuraavana aamuna studiolle ja tein sen pianolla sen kertsin. Ja sitten Vikke oli silloin just reissussa ja sitten mä lähetin sille ääniviestillä silleen kuuntele mitä mä niinku tein, että voisiko tää olla hyvä. Ja sitten Vikke laittoi, että
joo, että vitsi, tää ihan sairaan hyvä, että nyt niinku tehdään tää. Ja sitten Vikke tuli seuraavana päivänä reissusta ja heti studiolle. Ja sitten me tehtiin se biisi niinku yhdessä siinä hetkessä. Ja sitten mä niinku tajusin, että mun piti kohdata se mun ihminen ennen kuin mä pystyin siitä kirjoittaa. Wow. Ja sitten vielä niinkin ihanasti kävi, että mä sain tehdä tämän laulun yhdessä mun ihmisen kanssa. Ja mä saan nyt keikoilla sitä esittää yhdessä mun ihmisen kanssa, koska hän soittaa myös mun bändissä. Niin sitten siinä on jotain semmoista, mikä niinku tuntuu todella erityiseltä. Kiitos Elli. Tämä oli huikea hieno tarina kappaleen takaa ja tämä kyllä kuuluu siitä kappaleesta. Ihana kuulla. Oi että. Joo, se on kyllä tärkeä, rakas laulu. Ja sitten, mikä on ollut hienoa, on ollut nähdä se, miten ihmiset on ottanut se omakseen julkaisun jälkeen. Niin kuin se, että esimerkiksi viime viikonloppuna me oltiin soittamassa, tai itse asiassa 2 viikonloppua nyt ollaan oltu soittamassa sitä häissä. Ja. Että se on ollut, mä oon saanut paljon viestejä, että se on ollut niin kuin ensitanssi niin kuin monella, ja mä oon nyt 3 häissä sen laulanut myöskin ensitanssina. Niin on se, kun katsoo siinä silleen juuri naimisiin mennyttä pariskuntaa, jotka niinku huokuu rakkautta, ja sit saa laulaa sitä, jonka on kirjoittanut niinku omasta rakkaudestaan. Ja sit nyt se on heidän rakkaustarina myös. Niin sit se on niinku, siinä on jotain niinku selittämättömän hienoa. Kyllä. Tässä on juuri sitä, että se on sulle merkityksellistä, niin se tulee myös muillekin merkityksellistä. Niin, just niin. Ja mä huomaan, kun mä rupean selittämään tästä, niin mä rupean kädet viuhtoon. Kyllä. Mutta se on kyllä niinku, se on hieno hetki, kun näkee, että oma laulu resonoi. Mitä haaveita vielä tulevaisuudesta? Nyt tulee uusi albumi ja pystyykö haaveilemaan vielä pidemmän? Ei saanut suunnitella liikaa. Ei saa suunnitella liikaa, mutta kyllähän sitä nyt haaveilla saa ja unelmoidahan saa. Se on mulle ollut myös tosi kantava voima niin kuin siinä, että on uskaltanut myös haaveilla isosti. Mulla on ihan mahtava levyyhtiötiimi. Mulla on, ja nyt mä oon ihan fiiliksissä lukenut siis mun idolini Knipin elämäkertakirjaa, ja sitten sieltä on just miettinyt, kun he on tehnyt niinku Ekotripillä vaikka, niinku, että sitten me tehtiin 3. levyä, ja sitten kun jotenkin sitä kun lukee, niin tulee vaan semmoinen, että vitsi, että mäkin haluan tehdä sit mun 3. ja 4. ja 5. levyn, että niinku, kyllä se on mun suurin haave, että mä saisin tehdä tätä musaa niin kuin pitkän uran. Se on niin kuin se. Nyt mä olin esimerkiksi Jenni Vartiaisen albumin julkkareissa tuossa keväällä, niin sitten siellä he sanoivat, että Jenni on ollut 20 vuotta Warnerilla, kunhan se on ollut tätä. Sitten mä olin, että vitsi, että tossa on niinku semmoinen, että mä haaveilen siitä, että mä saisin tehdä ton mun tiimin kanssa niinku pitkän uran. Ja se on ihanaa, että myöskin mun tiimi Perttu Mäkelä, Lasse Kurki, niin levyyhtiöltä sitten on myöskin sitä samaa mieltä, niin kuin, että nyt luodaan pitkää uraa, mikä on niin kuin mulle semmoinen tosi iso asia. Ja sitten tietysti kaiken maailman keikkapaikkoja, joita haluaisi päästä kokemaan. Esimerkiksi siinä samassa kirjassa mainittiin, että Ekotripin ensimmäistä Tavastia-keikasta, niin se on esimerkiksi mulla vielä edessä ihan ihka ensimmäinen Tavastia-keikka. Tai suuri unelma täyttyi viime kesänä, kun pääsin Ruisrockiin vetämään. Se on ollut mulle semmoinen joku niin kuin, tai tosi iso haave pitkään. Niin kaiken maailman festareita olisi vielä koettavana kyllä. Ehkä myös Ruisrockin rantalava on semmoinen edelleen, mistä mä haaveilen. Niin kuin semmoinen niin kuin iso goal siellä jossain. Mutta ensisijaisesti pitkää uraa toivotaan ja monia albumeita. Mutta tämä on nyt ensimmäinen ja mä oon tosi kiitollinen ja onnellinen siitä, että mä oon saanut sen tehdä ja että siellä on ihmisiä, jotka sitä odottaa ja ottaa sen toivottavasti ne kappaleet siitä omakseen. Että mä oon antanut siihen kyllä koko mun sielun ja sydämen tähän debyyttiin. Mahtavia haaveita ja
ei ole kyllä mitään epäselvää, etteikö tulisi pitkä ura. Sä teet tätä selkeästi niin sydämelle. No toivotaan näin. Mutta niitä haaveita sinne Ruisrokin rantalavoilla ja muita, mutta toivottavasti välillä käyt aina siellä Kainuussakin. Ehdottomasti. Niin, mennäänkö tässä kuule muuten Kainuun pikakierrokseen? Joka vieraan kanssa käydään vähän aikaa Kainuussa pyörimässä. No ehdottomasti mennään. Ja jos sun pitäisi sanoa Rönttönen sanasta jotakin, niin mitä sulla tulee mieleen? Pekka Heikkinen. Pekka Heikkinen? Joo. Tykkääkö sä Rönttösestä? No ootas mä nyt mietin. Se ei ole ehkä mun suosikki, mutta mä tykkään Pekka Heikkisestä. Puulunileivästä. Joo, todellakin. Ja sitten ne rahkamunkit. Et aina kun menee Kajaaniin, niin pitää mennä Pekka Heikkisellä käymään kyllä. Ja viimeksi mä söin siellä semmoisen viinerin, jonka päällä oli kermavaahtoa ja tuoreita vadelmia. Ja se oli ehkä paras leivonnainen, mitä mä oon ikinä syönyt. Okei. Tässä voi olla aika monta muuten kuuntelijaa, jotka ei ole Kainuusta, koska vieraana on Elli Mei, niin nyt tuli ainakin mainostettua Pekka Heikkistä. Nyt tuli. Ja mulla on R-Collectionin no niin, paita päällä, eli siitä toinen. No niin, mahtavaa. Hei, mikä on sun lempipaikka Kainuussa? Tämä on tosi outo juttu, mutta siis Kajaanin Prisma. Okei. Mikä siinä? Onko se maisema, mikä sitä avautuu? Ne uudet tornitalot. ei vaan siis meillä on sellainen tapa, että aina kun me menen Kajaaniin, niin me mennään porukoiden kanssa käymään niin kuin lauantai Prisma. Okei. Ja siis siinä on jotain semmoista. Onko se jotain turvallista semmoista? Ehkä niin? joo. Ehkä siinä on joku semmoinen, että sitten kun menee sinne, niin sitten on silleen, että no, tämä on ihan niin kuin samanlaista kuin silloin, kun oli pieni. Joo. Aika jännä. Joo, hassu vastaus, mutta semmoinen tuli mieleen. Kyllä, kiva. Sä pitkän ajan jälkeen menet käymään Kainuussa, niin mitäs ensimmäisenä haluat tehdä? Meillä on semmoinen saunarakennus, missä mä yleensä aina yövyn. Ja sitten mä menen sinne ja sitten mä lasken mun tavarat. Ja sitten mä oon silleen, aika monesti sanon ääneen, että ihana olla täällä. Joo, se on ehkä semmoinen, mutta ehkä vielä ennen sitä, mitä mä teen, niin mä halaan läpi koko mun perheen. Joo. Pakko sanoa, kun eilen tulin tänne Helsinkiin ja olen siis täällä työuralla niin paljon viettänyt aikaa, mutta nyt taas niin kuin viime vuosina niin ei ole niin paljon niin kuin tullut käytyä. Ja sitten tuossa keskustassa hotellissa on ja sitten me asutaan Kainuussa niin kuin vähän silleen niin kuin taajama-alueen ulkopuolella ja ei kuulu oikein mitään ääniä. Niin se on hämmentävää, minkälainen niin kuin mekkala täällä on koko ajan. Se on hämmentävää, eikö Jos sä menet sinne niin kuin pitkän ajan jälkeen sinne rantarakennukseen, niin veikkaisit, että siellä ei kauheasti mekkalaa kuulu. Ei se on kyllä, kun menee niin kuin Kajaaniin, niin sitten se just seisoo pihalla ja sitten on silleen, että täällä ei kuulu mitään. Se on tosi rentouttavaa ja tosi niin kuin semmoista niin kuin maadottavaa. On. Kyllä mun piti korvatulpat laittaa korvaan. Joo, ymmärrän. Kyllä siihen tottuu tälleen 8 vuodessa. Niin, kyllä varmasti. Joo, hei, vielä Kainuun pikakierrosta jatketaan. Niin jos sä saisit jotain viedä tällä Kainuusta tai tuolta Kainuusta niin tänne Helsinkiin tai jonnekin muualle maailmaan, niin mikä se olisi se asia? Ehkä nimenomaan se jonkunlainen niin kuin pysähtyneisyys, niin kuin hyvällä tavalla. Just ehkä se jonkunlainen niin kuin semmoinen hyvä hiljaisuus tai semmoinen niin kuin rauha. Et kun täällä on kaikilla tosi paljon kiirettä ja ihmiset juoksee tosi paljon julkisiin liikennevälineisiin ja on kiire. Ehkä joku rauha. Joo. Kyllä. Sitten vielä tämmöinen, kun sä oot laulunkirjoittaja, taitava sanankäyttäjä. Mikä on mielestäsi paras kainuulainen sana tai sanonta? Älä hättäile, istu mättäille. Se tuli aika nopeasti. Mä oon saanut tästä niin paljon kuulla mun tämän 8 vuoden täällä Helsingissä asumisen aikana. Että mä muistan, mä sanoin ton yhdelle mun niin kuin hyvin stadilaiselle opiskelukaverille, kun se kysyi, että mikä on niin kuin kainuulainen sanonta, niin silloin mä sanoin, että älä hättäile, istu mättäille. Se oli ihan näin, siis mitä? Mitä sä sanoit? Kyllä. Hauska mun edellinen vieras, on pakko sanoa, niin se nosti semmoisen sanonnan, kun hänen isovanhemmat oli pyörittellyt jotakin lelua, minkä hän oli sanonut, niin
Ville Korvilainen kertoi, että ne oli ne isovanhemmat sanoivat, että kaikkenen nahkasta tekköä. Ihan sikaa hyvä. Kyllä Kainuussa on hyviä sanontoja. On, ja haitolla on muuten toinen, Niin, mitä niinku, ei monesti täällä päin. Niinku, se on semmoinen, että mitä on joutunut ehkä selittelemään. Joo. Se oli hauska, mä olin hetken aikaa pukumyyjän töissä täällä Helsingissä, niin sitten mä sanoin yhdelle asiakkaalle, että anteeksi, että mä otan nää sulta tästä haitolta pois nää. Niin. Sitten se oli oikein, mitä sä sanoit? Sitten mä olin, että niitä haitolla. Sitten se rupesi analysoimaan sitä, että että ne oli niinku haitaksi hänelle. Eli ne oli haitolla. Sitten mä olin vaan, ahaa. Siitähän se varmaan tulee. Että itsekään en tiennyt, mutta se on myös semmoinen, mitä monesti pysähdytään ihmettelemään. Kyllä. Toivon, että tämän jakson perusteella niin myös nuoria kuulijoita on löytänyt tämän Kainuun jälki-podcastin pariin. Niin mitä sä haluaisit sanoa nuorille, jotka haaveilee omasta urasta? Kyllä mä haluan sanoa, että uskokaa niihin villeimpiinkin unelmiin. Että se, että kun tekee päämäärätietoisesti töitä sen jonkun oman määränpään eteen, niin kyllä se tie sinne sitten vie, niin kun aika on oikea. Että mua ei ole koskaan estetty unelmoimasta, niin mä haluan vaan sanoa joka ikiselle nuorelle ihmiselle, että unelmoikaa. Että se on sen palon kantava voima. Aivan mahtava. Elämän ohje. Joo. Uskalla en lisääkin, vaan unelmoida jatkossa lisää. Minä uskallan. Ja kiitos tosi paljon, että olit vieraana tässä Kainuun jälki-podcastissa. Kiitos. Kaikkea hyvää ja kohta saadaan kuulla sitten sitä sun albumia. Tai silloin, kun tää tulee ulos, niin ollaan jo kuunneltu. Joo, ja kaikki vaan kuuntelemaan. Kyllä. ja kiitos ihan tuhannesti, että sain tulla. Tämä oli aivan ihanaa. Ja olen tosi silleen iloinen, että juuri tämä podcasti oli minun podcast-urani ensimmäinen. Mahtavaa. Ja jos tykkäsit jaksosta, niin pistähän jakso jakoon ja laita meille kommentteja ja toiveita vieraista. Kiitoksia. Kiitos paljon.